Investors House on toisen vuosineljänneksen liikevaihto ja nettotulot yli kaksinkertaistuvat vertailukaudesta. Mitkä tekijät olivat kasvun taustalla? Kasvun taustalla on kasvanut liiketoiminnan volyymi ja tase ja sitä kautta kasvaneet tuotot. Ehkä merkille pantavaa on se, että katsauskaudella kasvoivat sekä vuokraustoiminnan tuotot että myös managementtoiminnan tuotot kehittyvät myönteisesti. Ostitte kauden aikana asuntoja 1,7 miljoonaa eurolla Porvoosta. Miltä nyt loppuvuosi 2016 näyttää asuntohankintojen osalta? Markkina on mielenkiintoinen monessakin mielessä. On paljon toimijoita, markkina on likvidi. Me pyrimme jatkuvasti kasvattamaan liiketoimintaamme, mutta fokusoimme hyvin selkeästi kannattavuuteen. Kaikkia investointeja arvioidaan suhteessa siihen, kuinka ne vaikuttavat yhtiön operatiiviseen tulokseen ja toisaalta osakekohtaiseen nettovarallisuuteen. Olemme siis niin kuin investoinneissa kasvuhakuisia, mutta samalla selektiivisiä. Viime aikoina Suomen mediassa on puhuttu paljon asumisen kalleudesta ja asuntojen vuokrien noususta. Onko asuminen Suomessa kallista? Miten näette asuntojen vuokratasojen kehittyvän Suomessa lähivuosina? Asuminen Suomessa kallista, kyllä ja ei. Asuminen on kallista erityisesti kasvukeskuksissa ja varsinkin pääkaupunkiseudulla. Miksi niin? Tätä keskustelua käydään nyt ja etsitään erilaisia ratkaisuja. Pohjimmiltaan kysymys on hirveän paljon siitä, että rakentamisen ja asuntojen hallinnan prosessi kokonaisuutena on hyvin tarkkaan säännelty lähtien tonteista, kaavoituksesta, rakentamisesta. Ratkaisu asumiskulujen supistamiseen ei ole niin kuin säätelyn lisäämisessä, vaan säätelyn purkamisessa. Se pitäisi lähteä sieltä kaavoituksesta alkaen liikkeelle. Niin kauan kuin tämän tyyppisiä niin kuin deregulaatiotoimia ei suoriteta, niin kauan helposti käy, että markkina on epätasapainossa, kysyntä on enemmän kuin tarjontaa, ja silloin ollaan tilanteessa, jossa asumiskustannukset vaan jatkavat kasvua, kuten on tapahtunutkin. Tässä mielessä mä kuulun niihin, jotka on vähän samaa mieltä kuin mitä PTT uudessa ennusteessaan sanoi siitä tulevien vuosien asumiskuluista, että asumiskulut olisivat kasvussa. Asuntojen hinnat nousivat Suomessa tilastokeskuksen mukaan vuoden toisella neljänneksellä 1,2% vuoden takaisesta. Toisaalta sitten kesäkuussa asuntojen hinnat hieman laskivat. Miten näette asuntojen hintojen kehittyvän Suomessa nyt lyhyellä aikavälillä? Joo, kuukausittain varmaan tulee erilaista niin kuin heiluntaa. Ehkä sellainen niin kuin pitkä trendi lienee sen kaltainen, että asuntojen hinnat on aika lailla polkeneet paikallaan viimeiset vuodet. Nyt niin kuin jonkinlaista orastavaa noususuuntaa on ollut havaittavissa. Itse mä näkisin kyllä sillä tavalla, että me ollaan niin kuin aika semmoisella kestävällä tasolla tässä, että ihan lähiaikoina näkisin, että korkeintaan pientä nousua ehkä aika vakaata. Ei radikaaleja muutoksia lyhyellä aikavälillä suuntaan tai toiseen. Kiitos, Petri Rainen. Kiitoksia.